Joo, Nummelas vedetään reverse suuntana nyt tää niinku Nummelan keskusta. Lenkki molemmilla puolilla tota Vihdin tietää. Perussetti. Joo, eli tää on se Hangontien alhainen peruslinja. Täällä on tullut käytyä, mutta sit ois tarkoitus käydä siellä pohjoispuolella. Siellä ei oo tullut käytyä. Tää on nyt niinku kolmas kerta ikinä Nummelas ajamassa. Tää on semmosen niinku kivaa tempopaineella. Joo, ei se. Normaaliin suuntaankaan niinku niin tuttu ois, et tietääs noin kaikki kivikot. Maastossa vetämisessä on aika radikaali ero niin kuin normaaliin asfaltti- tai twisti-treenaamiseen. Tää nyt periaatteessa on aika pitkälti vaan niin kuin istumista polkemista. Mutta tässäkin joutuu koko ajan jännittää tuota jousitusta. Laittaa vähän painoa sinne. Niin siihen menee energiaa, mikä tarkoittaa, että ei pysty niinku polkea samalla höökillä kuin jos vaan keskittyy siihen polkemiseen. Niin just niin, maastosta riippuen, niin pitää tiputella niitä vatteen jonkun verran. Niin kuin Erkylässä, niin se pohjoispuoli on niin tasasta, että tänne vissiin on varma. Siellä käytännössä pystyy polkeen niin kuin todella lähellä treenaamista vastaavia vatteja. Ja sit siellä kanssa on pidetty vedon päällä, että tässä on jo vähän ongelma se, että vaikka noin on aika tasaisia pätkiä, niin sen veto ei pysy päällä yhtä hyvin täällä. Tien menis tää ihan oikein. Sitten on pysyvä se tuolla päällä.
Tää nyt ei oo kyllä mitä piti vetää, mutta on tää kyllä mahtavaa. Helvetin hyvää maata. Siitä. Joo, on toi normireitti varmaan parempi, kun tossa oli vaan tota hiekkatie. Asemalla. En oikein tiedä. Yeah. Kuitenkin noin sivulla. Joo, ei oikein tiedä vielä missä noin polkimien rajat menee. Vielä vähän niinku se 165 haamulla. Joo, vähän vielä varoa tuota kääntymistä, mutta olisin huomattavasti enemmän tuota kanttaamisvaraa. Tai ei niinku kanttaamis, mutta pyörän taittamis. Koko ajan niinku pelottaa, että ne osuu, kun kääntää tässä, mutta on se iso ero, 1,5 senttiä. Ränni tulee suoraan noihin juuriin tuohon. Tuosta olisi varmaan keskeltä mennä. Vaikea sanoa kuinka iso toi droppi tossa on. Mutta tota... Ja no jos menisi tuot oikealta. En tiedä onks tossa mitään järkeä. Ui. Joo, kyllä se aika siitä näyttää, ettei sit halua mennä tossa kulmassa.
Tuossa tää niinku maasta pyöräilee. Joo, no tää ei kyllä mene jatkoon. Aika hiljattain leikattu. Varmaan silloin ollut ihan hyvä. Tässä on mennyt se metsäpolku, mutta nyt kun tää on tämmönen niitty, niin tää on ihan metsäkoneen paskumaan tää maa, niin mä ajattelin, että ne on kaikki kartoitettu, mutta kyllähän se risteilee paljon enemmän mitä on se OpenStreetMapin kartassa laitettu. Mikä on niinku hyvä asia, että ne oli ensinnäkin kivoi ajaa, mut sitten se, että tää saa niinku enemmän lenkkejä aikaan, koska jos se on vaan se yksi linja aina, niin siihen vaan kyllästyy. Tää olisi varmaan toukokuussa ihan hyvä pätkä, että on tää niinku selvästi tää on liikennettä, kun tähän on niinku muodostunut tommonen derni hyppyriura. Varmaan ihan siisti vetää toi niinku vauhilla rankka, mut siisti. Joo, tästä Hangon tie ali. Joo, siisti joku hylätty teollisuus alli. Joo, nyt lähtis taas trailiä. Ei ollut vielä se keikko vuorita, niin se on vasemmalla edessä, mä en niinku varsinaisesti sinne mennyt. Sitten varmaan käyty vähän aikaisemmin vasemmalle tuolta, mutta siellä menee varmaan se päätreili, että tää nyt on vähän tämmöstä hiekkatietä. Ei mitään haju, millaista treiliä tää tulee olla. Jaa, se vissi lähti kyllä aika hyvältä tuolla oikealle menevä. Petiä kumpisia. Nää on varmaan yhteen, mutta se oikealla menevä niin näytti helvetisti paremmalta. Joo, siitä se tulee. Tulee enää pikku sillä. Paha toi puusäle tossa, kun se voi kierrättää alta pois. Ei oo kapito yhtäkkiä. Tässä taas on kolme risteilyä. Joo, se vasuri olisi varmaan ollut se paras vaihtis. Joo, se on vaikea suunnistaa, kun
Ei tässä ensinnäkään pysty edes katsoa karttaa, mutta sit kun ei sitä jälkeen, niin noin merkinnät on niin pieniä, ei nyt vaan erota. Toi näytti kyllä ihan hyvä, toi mikä tossa päälläkin meni, mutta tää on vissiin se päättireili. Tää piti varmaan mennä oikeastaan vielä yksi olemas, mutta tää näyttää kiva. Joo, tää on kyllä hyvä polku. Tiukkaa mutka. Nyt vaan ihan puolta tässä vaiheessa, niin saa vedettyä noin niin kuin mukavasti järjestyksessä. Kohta oikee. Kaikki tätä on aika paska. Ja kyllä paskaa kieltä on merkittävän. Joo, tässähän tää on.
Tämä näytti vähän paremmin. False hope. On hiekkaa hentuneen. Noni, se on hiekkaa hentuneen. Se lounas nautittu. Viime kerran vedettiin alakartteen. Siellä oli makaronilaatikkoa ja jotain salaattia. Ja sitten broileri friteerattui pihvejä. Se oli helvetin hyvä. Olikaan hyvä keli. Harmi vaan, ettei ollut sytyntä mukana. Niin ei pystynyt sikareita ottaa. Yeah.